Oikein hyvää huomenta. Ollaan nyt aikaisin liikkeelle ja syy on tässä, eli tämä uusi Passatti. Meillä on tosi kauan tehnyt mieli koeajaa sitä ja nyt onneksi saatiin tilaisuus siihen. Tämä ei ole kuitenkaan ihan tavallinen Passatti, vaan tämä on All Track-malli. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä on vähän nostettu ja sitten on tämmöisiä kauniita krumeluurimuoveja tuolla. Ja sen lisäksi tänne on vähän pistetty pohjapanssaria, ettei niin paljon raapi sitten tätä pohjaa. All Trackin perushinta on vähän yli 50 000, mutta näillä lisävarusteilla, kuten väri ja vähän hopeata peiliä ja kamerasysteemit, niin hinta nousee sinne 63 000. Takaluukun avaamiseen on monta vaihtoehtoa. Sisällä on nappi. Sitä nostamalla takaluukku nousee automaattisesti. Kaukosäätimessä on nappi. Mutta hetken aikaa meni aikaa siihen, että löysin tästä, että mistä täältä löytyy se, mistä sen tästä saa auki. Kunnes se sitten löytyy tuosta merkistä. Tavaratilasta löytyy nappi, joka laskee vetokoukun alas. Koukku kurkistaa piilostaan ja se pitää käsin vetää paikalleen ja varmistaa, että se lukittuu. Samaa nappia painamalla lukitus vapautuu ja koukun voi työntää takaisin piilopaikkaansa. Täällä takana on tilaa oikein ruhtinaallisesti. Jalat mahtuu hyvin ja pääkään ei ota kattoon kiinni. Kun takana on runsaasti tilaa, niin lastenistuimen kiinnittäminen on helpompaa, eikä lapsen jalat ota tuohon etupenkkiin kiinni. Konepelin alta löytyy Volkswagenin 2-litrainen 190 heppainen dieselmoottori. Konepelti pysyy itsestään ylhäällä, eikä tarvitse nostella mitään erillisiä keppejä sitä varten. Penkeissä on hyvin säätöjä ja varsinkin reisituessa on runsaasti varaa. Istuimen pinta on aika jämäkkä ja ainakin minulla takapuoli puutui pidemmällä matkalla. Kojelauta on pitkä ja kenskikonsolista poispäin ehkä hieman tylsä. Hansikaslokero on jäähdytettävä. Hallintalaitteet on selkeitä ja keskinäyttö on iso. Käyttöliittymä siinä oli myös selkeä. Virtuaalinen mittarista on hieno. Animoinnit käynnistyksen ja sammutuksen yhteydessä ja sisältöä voi muuttaa haluamakseen. Peruutuskamerasta saa lintuperspektiivin näkymän, joka auttaa ahtaissa paikoissa ajamista sekä parkkeerausta. Ja jos se ei riitä, niin auto osaa tarvittaessa parkkeerata itsekin. Parhaiten patsat kulkee normaaltilassa. Sportissa autosta tulee hieman nykivä. Nyt on hyvä hetki vaihtaa kuljettaja. Uikkoihin astuu Marko Uskeliin, entinen raskaan kaluston ammattilainen ja nykyään mukana Scenic Road Hunters-ryhmässä. Passat on iso auto, ja tuo 190 hevosvoimaa ei tee tästä mitään rakettia. Dieselmoottori vääntää hyvin, ja meno on todella pehmeää. 4-vetoisena se ei hötkyile mihinkään suuntaan, vaan meno on vakaata. Ajoavustajat ovat niin tehokkaita, että ei tällä juuri leikitellä edes soratiellä. Minulla ei oikeastaan ole tästä autosta mitään pahaa sanottavaa. Kaikki toimii niin kuin pitää ja auto kulkee niin kuin sen kuuluukin. Jos kuitenkin suhtaudut intohimoisesti autoiluun, saattaa Passat All Track tuntua vähän tylsältä.